päivää. Kello on 1:10 ja tänään on Peldumi Community Day Pokemon Go'ssa ja meillä on vieras heti ekan videoon ja 10 minuutin päästä alkaa siis Peldumin Community Day ja mä oon ostanut siihen tehtävät, niin sanon tänne kaverille nyt, että kokeillaan, että tämä toimii, niin kohta jatketaan sitten 2. Ja sanotaan, kaveri sanoo nyt moi. Moro. No niin, ja nähdään taas kohta. No niin, taas me olemme täällä Tikkurnan kirjaston puistossa hakemassa Peldumin Community Day alkoi just 7 minuuttia sitten. Niin tänään sitten Peldumia mestetään aika paljon. Ja mahdollisesti munat saada. Mutta joo. Siitä napattiin 1 Peldumi. Kaverikin pelaamassa Peldum Community Dayn takia minun kanssani. Ja kaverilla on tosiaan myös oma YouTube-kanava. Sanois mikä sen nimi on. Eli mun kanavan nimi on Finskate Clips. Käykää tilaamassa, kuulitte aivan oikein. Finskate Clips. Kannattaa käydä seuraamassa. Tää yksi tommonen viimeinen. Ja sitten mulla on tosiaan noita tehtäviä, että pitää tehdä noita Peldum-aiheisia tehtäviä. Niin nyt niitä on sitten tulossa tehtyä. Se mulla ei ole yhtään kändiä. Sitten tämä Joona tässä. Saako sanoa? Joo, saa sanoa nimellä. Mietin vain sitä asiaa. Saa sanoa nimellä Joona. Joona on erittäin hyvä kaveri, niin hän opasti minua vähän, kun olen vähän... En pelaa niin paljon asioita, niin pelejä, niin enkä oikein osaa pelata, niin Joona vähän opasti sitten. Kyllä. Mutta jatkamme ihan juuri. No niin, sitten vieläkin täällä puistossa jatkamme tätä Peldumin Community Daytä. Nyt saadaan tehtävä tehtyä, eli 15 Peldumia pitää napata. Täältä napattiin. Ja siitä tulee Peldumi jälleen kerran. Ja vielä 1 naisheitto, niin hyvä heitto, niin sitten on tehty toinenkin tehtävä. Tai kai siinä, että jatkamme taas kohta. Katsotaan nyt tämä vielä, niin sitten katsotaan mitä jatketaan, missä kohtaa ja näin poispäin. Napataan tämän nyt tästä ja katsotaan. Ei vieläkään tullut. Mutta siis Finskate Clips kannattaa mennä se tilaamaan YouTubesta. Ja suosittelen. Hän on erittäin hyviä videoita tekemässä ja tulee paljon Pokemon Go-jaksoja ja sieltä ensimmäinen Shiny. Niin. Sieltä ensimmäinen Shiny. Mahtavaa. Niin kuin Joona sanoi tuossa. Mutta joo, kyllä tämä on. No niin, ja vielä ekalla heitolla. Joona näyttää siellä peukkua ja ai että. No mutta jatkamme kohta taas. Katsot näin. Me ollaan kävelemässä nyt Tikkurilan urheilupuistoon.
Beldumeja keräten ja mä näytän nyt kohta, että me ollaan saatu näitä tehtäviä. Molemmat meistä ei tuolta, vaan tuolta. Me ollaan saatu näitä tehtäviä tehtyä. Mulla on enää tää yksi tehtävä jäljellä, jossa pitää 10 kertaa powerapata jotain Pokemonia. Ja nyt mä aion käyttää sen. Mä voin kuvata siitä sit pätkän, kun mä powerappaan. Mutta se ei tapahdu vielä. Niin katsellaan taas hetken päästä. Ja tosiaan. Eiköhän mulla muuta. Jatketaan kohta. No niin. Moikka ja taas saatiin uusi shiny. Oliko 3. vai 4. shiny. Ja mä näytän kohta mun kaikki shinit teille. Tämän jälkeen napataan tämä tästä ja katsotaan sitten. Ei tää nyt taho jäädä, mutta koitetaan vielä hetki. Pysytään tässä. Tylsää katsoa varmaan, kun Beldumia koko ajan napataan ja pitää odottaa. Mutta sori siitä, niin katsotaan täältä shiny Beldumit koko ajan. Shiny. Eikö väärin? Sori. Tuonne. 2, 3. Joo, mulla on 3 shinyä. Toi äsken oli paras. CP:ltä, mutta mitäs IV? Aika huono. No. Toi on 3. Se on nyt paras tähän asti IVltään. Mutta tosiaan joo. Me jatketaan nyt matkaa, niin katsotaan kohta taas. Juu. Siitä napattiin Beldumi. Ja itse asiassa kaverini sai nyt 3 vai 2 shinya. 3 shinya. Ja mä en oo saanut yhtään, että sanois nyt miltä tuntuu. No, kyllähän tää mahtavalta tuntuu. Kaveri on kyllä mustasukkainen. Kyllä, juuri näin. Hyvältä tuntuu susta, mutta ei musta. No ei, kyllä kaverille aina pitää kiltti olla, niin no en tiedä mitä selitä, mutta jotain mä selitän nyt, kuulkaas. Mutta mä nyt oon kerännyt näitä Beldumeja ihan kiitettävästi, että näitä on joku 54 kappaletta niin kuin näkyy ylhäällä. Että näitä on todella paljon. Niin juu. Nähdään sitten kohta, kun mä katson näitä JVitä, niin jatketaan siitä sitten. No niin, nyt on päästetty vähän poistettua. Tää ei oo hyvä. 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 Ei. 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 Toi on hyvä. Toi oli aivan mahtava. Juu. Ei. Juu. Ei näköjään tullut kauheasti kyllä hyviä näitä sankareitten, Beldumi sotureitten. Juu, mutta odotas hetki. Joonalla on jotain asiaa, niin pistetään hetkeksi poikki. Ja nyt keräillään täällä Tikkunan urheilupuistossa Pokemoneita, Beldumeita varsinkin, ja hetken aikaa farmataan tässä ja sitten varmaan ilmoittelen, kun ollaan jossain muualla tai jos sulla ei shiny tai jotain tällaista, niin katsellaan taas kohta, että kerätään vielä tästä 1 Pokemon, niin Beldumi, niin katsotaan sitten, jatketaan myöhemmin. Nyt vähän lagaa kyllä, että ei se mitään. Tosiaan kaveri lähti tonne keräilee Pokestoppeja, kun hänellä loppuu pallot. Mulla on vielä jonkin verran palloja. Niin eiköhän se kohta saada kaverikin mukaan tähän juttuun. Niin. Juu, mutta jatketaan me kohta. Heipä hei! Wind Skate Clips YouTube-kanavan perustaja on ja tekee videoita sinne, niin on saanut 10 shinya jo.
Siis tää on ihan käsittämätön, että mulla on 3 ja Joonalla on 10. Mä en taju, miten se on mahdollista, kun me ollaan koko ajan menty samaa matkaa. Mut jotenkin se nyt on vaan mennyt näin, että Joona on napannut kaikki chaanit. Niin mulle ei ole jäänyt yhtään periaatteessa, että juu. Mutta jatkamme taas kohta. Tuli tällainen yli 3000 CP:inen Metacross tästä niin evolvattua, niin ajattelin nyt vaan tästä ilmoittaa, kun itsellä ei ole yli 3000 CP:stä ja tää on niinku eka ja näin hyvä vielä, niin juu. Jatketaan taas kohta ainakin, ellei jopa lopeteta video kohta. Mutta heipä hei! Niin, tosiaan tältä erää lopetetaan tämä video, että tällainen on saldo, että saatiin 3-tonninen Metacross, Shiny Metacross 2-tonnisena vähän yli, sitten Shinea muutenkin ja tälleen. Jatketaan sitten vaikka nähdään taas ensi videon periaatteissa ja nähdään ensi jaksossa ja katsotaan mitä sitten tulee sisältöä, niin mä editoin tämän videon, niin tää tulee viimeistään huomenna eli 1 päivä tämän jälkeen. Niin